No niin, terve. Joo, se luppuukin ensi yölle jonkinnäköistä lumipyryn poikasta. Joudutaan taas huomenna lumitöihin. Todennäköisesti. Onko se sen 10 senttiä tulla ja tuulen kanssa? Se on nähdään nyt sitten. Paljon sitä kertaa. Joo, rommit tuli kokkeltuu eilen illalla ja ei tää nyt ainakaan pahemmaks muuttunut. Ja kyllä sitä ihan useampi mukillinen tuli otettu, että ei siitä ei ole ainakaan kiinni. Ei mennyt pahemmaks. Mutta ei nyt voi sanoa, että hirveän paljon paremmakskaan. Mut ehkä tää pikkuhiljaa tästä niinku paranemman päin, ei kuumetta ei oo enää, että yskä on kovaa yöllä varsinkin. Vähän nuhainen olo, jospa se siitä korjaantus. Joo, se on huomenna niinku hirmuset uuden vuoden bileet sitten. No, ei nyt mitään bileitä, mutta joo, tuli pikkuinen poikkeus nyt tehtyyn tuossa. Ei oo monen vuoteen tullut tehty tämmöstä asiaa. Ei monen vuoteen, mut nytte arveli törsätä vähän vähiä rahoja tuohon Jonnin joutavaan räiskintään. Ihan vaan sen takia, kun täällä nuorempaakin sukupolvea uutta vuotta viettämässä, niin toivon, että voisiko niitä vähän hommata. Kyllä niitä tuossa ilmestyi sitten. Siinä on vähän jotain perusrakettia ja Thunder Kingia ja sitten jotain mitä eli pikku boom, pyropommia. On muutama erilainen pata, vähän tämmönen isompi ja Thundermine XXL ja ensirakkaus, First Love. Ja sitten jotain tuplasuihku, suihkuttavia, tuli suihkuttavia ja superroomalaisia ja mitäs nää Dragon Balls ja Boa. Sitten löytyy vielä uuden vuoden näitä, tässä lukko on ainakin aito tinakenki. Onko minulla semmoinen muistikuva, että nämä olisi EU vai kukaan liian kieltänyt jo joku aika sitten? Vai muistanko kulleni väärin? Tässä on ihan tinan näköistä tämä on ja lukko on aito tinaa tengi. En tiedä nyt sanoa varmaksi. Sitten aika raskaan tuntuisi, että nämä on. Että kyllä nämä niin kuin voisi olla vaikka tinaa. Niitähän on kaikkia mehiläisvahoja ja muita, mutta niillä nyt ei tee yhtään mitään. Jos on nyt sit on tinaa, niin voisi sitä kokeilla sitä tinaa. Ai niin nää hienot tähtiletikutkia. Joo, ei oo tosissaan, niin ei oo useampaan vuoteen kyllä. Ja mun mielestä nää on aika turhia. Nää kaikki pommit, kai sitä nyt saa. Tämmönen vaivainen turaukkokin joskus leikkeämään. Kyllä siinä mennään niinku hetkissä rahaa taivaan tuuliin, mutta nuoremmalle väelle vähän iloa. Pidän syö kahtomaan sitten. Suojella sit kaikille piähiä. Rahaa taivaalle. Joo. Miten se tuo jääkaappi jäähtyikö se muuta? No, 5 astetta näette. 5 astetta, siellä on sieni. Näkyy sille pari aluttakin. Joo, kahataan huomenna onkin monenlaista ohjelmaa sitten. Kun tää nyt pikkuhiljaa näette sitä kunto tästä kohenevaa ehkä, niin lämpimästi vaan pieleihin.
pieleen ja uutta vuotta viettämään hyvin syödä ja ehkä kodalla vähän istu iltaan. Jätkän kynttilöitäkin olisi muutama poltettavaksi. Sitten tietysti nuo raketit ampuu jossain vaiheessa. Mutta ei pien vielä tuota liikaa kuitenkaan, kun ei tää tauti nyt ohi oo kokonaan. Mutta ehkä tää parempaan päähän on tästä pikkuhiljaa. Kahotaan sitten huomenna mikä on tilanne. Ei tässä nyt mitään raskaita hommia onneksi oo, eikä tarvitse tehdä puuta on ja kevyesti ottaa ja varovasti eikä valenta itteensä liikkeessä. Joo, palataan tuossa asiaan. Ei kun morrista.